Moro. Moikka. Joulunen videosarja jatkuu taas ja tänään on vuorossa 50 grammaa valkosipulia raakana. Kyllä. 3, 2, 1, go. Se on kyllä liian hapokasta. Oh. Ei yle. Ei. Tämmönen video tällä kertaa. Joo, tämmönen tällä kertaa. Joskus kokeillaan sitten uudestaan ehkä. Jep. Hyvää joulun odotusta kaikille. Yes. Palataanpa. Palataanpa asiin. Yes. Moi. Moi.